maksimi. Nyt oli maksimi. Harva tietää, kuinka sekopäisiä ja härskejä menopelejä Suomesta oikein löytyy. Mä olen Janne Uskali ja omasta mielestäni täysverinen moottoripää. Riding with Uskali-sarjan punainen lanka on tutustua kotimaisiin moottoripäihin ja heidän erikoisiin luomuksiin, unohtamatta kuitenkaan tämän päivän tuorempia ja mielenkiintoisimpia uutuuksia. Mä yritän samalla myös selvittää sen, että mikä on se juttu, miksi nämä ihmiset käyttää kaikki vapaa-aikansa ja todennäköisesti kaikki rahansakin näihin ajoneuvoihin. Tervetuloa seuraamaan Riding with Uskali-sarjan ensimmäistä jaksoa. Tässä jaksossa tutustumme autoon, joka on vaatimattomasti tituleerattu Suomen nopeimmaksi Porscheksi. Tämä ulkoasultaan varsin hillitty Porsche kätkee sisänsä rajun tekniikan. Auton suorituskyky puhuu asian puolesta, vai mitä sanotte siitä, että tämä kiihtyy 0-200 7,6 sekunnissa ja varttimailin kiihdytys onnistuu karvan alle 10 sekunnissa? Moikka, kerro ketä sä oot? Eli Heikkisen Marko ja asun Keravalla tällä hetkellä ja autoharrastusta on nyt, Blacklistia ajettu vasta tämä eka kesä, mutta viime vuonna ajoin silloin Lampolla vähän niin kuin harraste mielessä. Tätä ajohistoriaa on vasta pari kesää. Joo. Mä katselin tuon Facebookissa, että pannut tommoset vaatimattomat Suomen nopein Porsche-sivusto pystyy. Onko sille katetta? Joo, tavallaan niin kuin, tietenkin jos enhän mä radalla aja enkä semmoista ajoa vaan varttimailiin, niin tietenkin saa tulla haastamaan, jos löytyy nopeimpia. Mutta kyllä kavereiden kanssa vähän puhuttiin sitä, että mikä nimi sille sivulle laitetaan. Niin mä sanoin, että laita vaan Suomen nopein, että sit jos tulee nopeampia, niin sit pitää nimi poistaa. Eikö se on mun mielestä ihan hyvä veto? Se on ihan... Idea lähti vähän siitä, että vähän väliin tulee kysymyksiä niin kuin henkilökohtaiseen boksiin, että mitä siihen on tehty ja mikä auto se on ja tälleen. Mä ajattelin, että laitetaan sitten sivu pystyyn, niin mä pystyn tavallaan vastaamaan sitten niin kuin useimmille ihmisille samalla. Mun ei tarvitse vastaa jokaiselle erikseen. Kyllä. Mikäs tää on sitten? Niin kerro sen, mikä Porsche tää nyt on? Eli auto on originellinähän, siinä on siis 911 Porsche 91 1.2, vuosimalli 2016. Niin originellinähän siinä on muistaakseni, siinä on 540 heppaa. Ja mä ostin tän Sport Car Centeristä, eli tää auto tuli mulle Ruotsista. Itse asiassa mä ostin sen koeajamatta. Okay. Ensimmäinen auto, mitä en ole koskaan koeajanut, tavallaan ostin vaan suoraan. Joo. Ja päätin, ja tavallaan syy oli se, että mulla oli vähän ideaa silloin lähteä ajaa kisaa ja etsiä semmoinen auto, mistä saisi tehoa ulos niin sutkot vaivatta. Ja oikeastaan auton myyjä otti sit selvää ja sanoi, että siihen saa aika helpolla lisätehoja. Ja sitten tehtiin kaupat ja mä ajoin sen ekan kesän tavallaan sillä. Itse asiassa siinä oli 6,5 heppaa oli niin kuin jo valmiina, eli putket oli vaihdettu ja ohjelmoitu, että se oli jo ihan ripeä peli sillä teholla, mutta eihän se tuonne kisaamiseen riitä. Joo. Minkä arvoinen niin tämmöinen auto on niin kun sanotaan uutena? Ja mitä se on sulle tullut maksamaan? Onko semmoinen, niin sanotaan näin päin? Joo, uusi varmaan silloin kun tää on ollut uusi, 2016 vuosimalli, niin tämähän on maksanut uutena joku 330-340 tonnia. Ja mä maksoin siitä 250 tonnia. Ja nyt virityksiä on mennyt 50 tonnia, eli mulla on mennyt siihen 300 tonnia rahaa tällä hetkellä. Semmoinen, mikä mietitään, kun Suomessa ollaan, niin tiedetään niin tämä perinteinen suomalainen mentaliteetti, että suomalaisethan on ihan helvetin kateellisia kaikille ja noin poispäin. Niin tolle, että sulla on ollut tämmöisiä arvoautoja ja erikoisempia autoja, niin ootko sä kokenut tai saanut kuulla paljon naljailua tavallaan sitten näistä, että sä elvistelet tai että sulla on tämmöisiä panostat näihin? Niin... Joo, kyllähän siis niinku NS ne hyvät kaverit on jo tottunut siihen ja arvostaakin sitä ja tietenkin nämä autourheilukaverit arvostaa sitä, mutta muistan, kun mulla oli Ferrari, niin varmaan 5 kertaa kävi silleen, että kun sä ajoit Ferrari ihan tuolla normaalitiellä, niin sua vastaan tuli ihminen niin kuin jollain tavallisella autolla, se näytti sua keskisormea tälleen, vaikka et se tunne sitä. Ihan niin kuin siis se ei ole mikään vitsi, vaan ihan niin kuin vähän niin kuin, että sä oot mulkku. No. Ja tämähän on legendataan yksi tarina Suomesta, missä kaveri omisti Ferrarin, niin se sanoi, että hän ajaa sitä vaan yöllä, ettei kukaan näe. Että hän ei kehtaa ajaa siinä päivällä. Olisiko meillä mahdollista lähteä koeajolle? Joo. Loistavaa. Ei mitään. Mennään tsiikaamaan.
No mennä vaan. Eikö se tarvitse olla? Tosta näkyy hyvin, kun se menee ihan mihin sä haluat. Onko me vaivottu vai? Ei. Se oli maksimi. Se oli maksimi. Vaikeaa uskoa, kuinka sivistyneesti näin tehokas ja nopea auto toimii normaalissa katuajossa. Porsche on tarvittaessa hyvinkin käytännöllinen ajoneuvo, eikä siis ihme, että auton Markolla päivittäisessä ajossa. Sun historia yleensäkin, mitä sä innostuit nyt näistä urheiluautosta tai yleensäkin nyt vaikka tämä Blacklist-homma ja noin poispäin, että eikö sulla nyt ollut kuitenkin joku podastausta tai jotain? Joo, eli vähän 95 vuodesta lähtien kilpailin kehorakennuksessa. Pääosin Suomessa yhdet PM-tkin kävin joskus ja yhdet World Games-kisat. World Gamesit on ne on ei-olympialajien olympialaisen. Pidettiin Lahdessa aikoinaan 97 ja tuli siellä kolmanneksi. No ei ollut kyllä kuin 3 osallistujaakaan, että jäin tavallaan viimeiseksi, mutta mitali sieltäkin. Että tavallaan se on sitten heidän häpeä, ketkä ei osallistu, mutta SM-kultaa on noviiseista miehistä ja sitten on veteraaneista, että tavallaan tai 40-pisistä, että 3 SM-kultaa kehorakennuksessa ja voisinko mä kilpailin joku 24 kertaa, mä en tarkkaan muista, niin mä olin aina 6 parhaan joukossa, eli 6 pääsee aina finaaliin. Me aina naurataan, kun kavereiden kanssa naurettiin, että kahvipaketti on tuossa 6 ylöspäin. Sitten saa kahvipaketin ja joutuu katsomaan istumaan. Aina olin kuitenkin finaalissa, että silleen pystyisi aika hyvin säilyttämään sen tason vuodesta toiseen. Ja sitten tuli 2018 todettiin munuaissyöpä. Älä? Joo. Tavallaan tähän lajiin se ei oikein, tai kehonrakennukseen se ei oikein sovi, että poistettiin toinen munuaine ja tavallaan se vuosi meni vähän sitten siinä sen sairastelun kanssa niin pelleillessä ja leikkauksissa ja vähän palautueskin. Sitten tavallaan kun toinen munuaine poistetaan, niin sä et voi proteiinia syödä enää kovin paljon. Proteiinia rasittaa munuaisia. Eli mä olisin varmaan 50-vuotias kilpailu vielä. Eli mä olin silloin 49-vuotias, kun mä nyt olin aika hyvässä kunnossakin. Että paino oli joku 107-8 rasvaprosentti siellä kympin pinnassa. Siitä olisi ollut tosi hyvä lähteä. Sitten oli hyvä, kun ne otti TT-kuvia ja tuloksia ja sitten soitti mulle että tavallaan, että sulla on munuaissyöpä tai epäiltiin maksasyöpääkin vielä. Mikä ei sit ollut, niin tavallaan se tuntui tosi erikoiselta, että mä olin, voi sanoa, että melkein elämäni parhaassa kuntossa fyysisesti. Ja siitä on kato tollanen. Niin, se ei näkynyt missään. Lääkäri soitti mulle yksi maanantai-aamu, niin mä luulin, että se on joku pilapuhelu. Se on, että se joku radiokanava soittaa sun silleen. Ei vitsi. Että soitatko sä nyt oikealle tyypille? Että oli se aika kova mälli. Ja yleensähän tommoset kerrotaan naamatusta, jos sut pyydetään sinne paikan päälle ja sitten tavallaan siinä keskustellaan, niin sitten tavallaan se oli vähän tökeröä, että soitetaan puhelimessa. No sit kauhean rumpa testejä ja koepaloja ja lääkärin juoksemisia ja se koko vuosi meni siihen. Ja sitten mulla oli semmonen GTS Mersu siihen aikaan ja itse asiassa se autokin oli, sattui vielä niin huonoa tuuria, että se autokin oli rikki koko ajan. Mä sain vähän maanantai-kappaleen. No sitten tietenkin se pantiin kuntoon ja mä vaihdoin Lamboon sitten. Sitten Lambolla mä kävin ajakin sit vähän varttimailiin, niin kuin nähtiinkin sun kanssa siellä muutaman kerran, mutta ei siitä ollut mitään ideaakaan, että sillä pystyy mitään kisaa ajamaan, ei sitä ei voinut virittää. Miten sen verran tohon vielä syöpähommaa, että onko se tavallaan nyt sitten parantunut siitä niin positiivista, että toinen munuaine poistettiin ja sitten vaan syöpä jäi pöydälle, eli ei tarvinnut ottaa mitään sädehoitoja eikä sytöstaatteja. Silleen se oli helppo, että ei tullut mitään karmeita jälkihoitoja. Nyt on vaan vuoden välein on se kontrolli. Tavallaan kyllähän siinä elämäarvoja joutuu miettimään pitkälle ja asioita uudestaan. Mekin pantiin
tavallaan pantiin meidän firman myyntiin. Ja Joo. myytiinkin tuossa nyt maaliskuussa. Se oli yksi syy siihen, että tavallaan kun sä sairastelet ja sitten on taloudellisestikin jollain tavalla menestytty ja saatu aikoinaan vähän säästettyäkin rahaa, niin Joo. ajattelin, että miksi on, niin ei ole pakko tehdä enää Joo. semmoista määrää töitä. Niin. Kyllä. Miten sitten semmoinen homma, että jos on tommonen niin ollut ihan periaatteessa ammattikilpailija, voidaan puhua ja noin poispäin, niin pitikö sun saada, paikkaako tää jotenkin niin tavallaan Paikkaa, siitä? joo. Ja kyllä mä niin kova kilpailu vietti, niin tavallaan se samanlainen, vaikka kehorakennuksessa niin ei ole semmoista vauhtia, niin se, kun sä diettaat ja treenaat, niin sä saat sitä adrenaliinia joka päivä. Kyllä. Ja semmoista keskittymistä ja semmoista niin sitä tavallaan sitä koko touhua, niin tässä niin tavallaan sit mulla tuli semmoinen fiilis, kun mä siinä lampolla eilin muutaman kerran, niin mulla tuli vähän semmoinen, että tää voisi olla ihan kiva ajaa silleen ihan kilpaakin. Joo, ei vaan omat huvissa. kyllä. Ja tietenkin tässä autourheilussa on se mahtava puoli, että kello päättää kuka on paras. Joo. Sitten taas kaikki noi fitness- ja kehorakennuslajit on niinku tuomaripitoisia. Joo, ne on aina vähän haasteellisia. Ne on vähän haasteellisia, että sit ei ne, tietenkin se on, tuomareita ei voi sille syyttää, että se on vaikeaa se tuomitseminen, mutta sit joskus tulee semmosia pahoinkin mokia. Joo. Tämä Porsche tuli viime kesänä ihmisten tietoisuuteen kadunmiehen päivillä ajettavilla Blacklist Street Race-kahinoissa, joissa vakion oloinen Porsche ajoi monilta haastajilta ovet useaan otteeseen, ja kauden päätteeksi auto nousi kyseisellä listalla aina kakkossijalle asti. Vakiona 540-heppainen Porsche on viritetty Ruotsissa AGS Norrköping pajalla, jossa arvostettu virittäjäkuru Tony Harif teki sille taikojaan. Autoon päivitettiin isommat Xonarotor kuulalaakeriturbot, paremmat välijäähdyttimet, metanolikitti, ja näiden avulla ahtopaineet pystytään radalla nostamaan vakiosta 1 baarin ahdoista aina 2 baariin saakka, mikä ainakin teoriassa tuplaa tehot. Tehokkaan moottori kruunaa häirityneet pakoäänet ja paukkeet, jotka saavat tunneleissa kerta toisensa jälkeen aikuiset miehetkin räkäisesti nauraskelemaan. No niin, nyt on päästy testaamaan Porschea niin radalla kuin kadullakin. Ja pakko se on myöntää, että rupeen ymmärtää vähän tollasenkin laitteiden päälle. Pakko ekana sanoa, että mulla oli määrätynlaiset ennakkoluulot Porschea kohtaan ennen tätä koeajomahdollisuutta. Ja lähinnä mä mietin tätä hintahommaa just, että mistä tosta maksetaan on arvokkaassa Niin, miksi se autossa. maksaa noin paljon? Niin. Joo, nyt mä rupean ymmärtää, mikä se on. Niin sanotkin, että aika monipuolinen. Monipuolinen on, joo. Se, että pystyy tavallaan kiihdyttelee, jarruttelee, driftailee, tehdä mitä vaan koko ajan ja lämmöt ja kaikki ylipainet pysyy samana. Sitten autossa on kuitenkin hieno sisusta, siellä on niinku se tavallaan sopiva ylellisyys koko ajan siinä läsnä, että se ei ole mikään jos niinku... ajat jotain pitkää matkaa, niin sulla on kaikki tavallaan ominaisuudet. Kyllä. Penkin lämmitys, penkin viilennys, kaikki puhelimet toimii, napit toimii. Niin on kyllä niinku hieno laite, on makea laite, kyllä mulla aukesi silmät aika isosti tohon hommaan. Ei tässä varmaan niinku oikein mitään muutakaan kysyttävää ole kuin, että vieläkö pääsee kokeilemaan. Totta kai. Lui Porsche kuume. Joo. No, onneksi mulla ei ole noin paljon paalua, mutta ei sitä tiedä, jos jonain päivänä niin joutuu rahasateeseen, niin voi olla, että joutuu kaupoille lähteä. Ei siinä mitään. Hieno homma, että päästiin kokeilemaan. Kiitos. Oli hauskaa. Kiitos, että katsoit tämän jakson. Ja jos haluat varmistaa ohjelmasarjan jatkuvuuden, käy tilaamassa tämä kanava ja ota meidän sometilit haltuun. Nähdään seuraavassa jaksossa.